Tervetuloa Sanna Ukkola Showhun. Keskusta on kesän aikana ollut varsin hiljaa hallitusta riepotelleesta rasismikohusta. Mitä sanoo puheenjohtaja Annika Saarikko asiasta nyt? Tästä puhumassa uh, Matias Marttinen myös kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Annika Saarikon kanssa puhutaan tietysti myös budjetista. Tervetuloa teille. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Todellakin. Petri Orpo kertoi eilen, että hallitus on päässyt sopuun tuosta hallituksen vastaisesta julkilausumasta. Sitä ei ole tässä vaiheessa, kun tämä kuvataan, niin ei ole vielä julkaistu, mutta tänään torstaina se pitäisi julkistaa. Niin Matias, tarkoittaako tämä nyt sitä, että hallitus pysyy pystyssä? No, tämän kesän aikana on tehty tämä prosessi, jonka myötä nyt olemme saaneet minusta hyvinkin kattavan ja perusteellisen tiedonannon neuvoteltua hallituksessa, ja se menee nyt eduskunnan käsittelyn ensi viikolla, ja totta kai lähden siitä, että hallituspuolueen kansanedustajat äänestävät hallitukselle luottamusta. Mm. Sari, kun sä sanonut, että keskusta voisi äänestää hallituksen luottamuksen puolesta, jos tiedonannossa irtaudutaan selvästi rasismasta. Niin mitä tämä mitä tarkoittaa? No ensinnäkin on hyvä kuulla, että tässä on päästy yhteisymmärrykseen, sen lisäksi, että se on varmasti tärkeää hallituksen yhteisen toiminnan ja tulevaisuuden kannalta, niin totta kai se on myös viesti Suomelle, suomalaisille ja Suomesta ulospäin. <coughs> Ei voi olla niin, että jää epäselvä tilanne Suomen hallituksen suhtautumisesta rasismiin. Ja olen ajatellut niin ja oma eduskuntaryhmäni viime viikolla keskustellut, että mikäli tämä kokonaisuus on riittävän selkeä ja voidaan myös todeta, että hallituksen kaikki ministerit ovat sitoutuneet taisteluun rasismia vastaan, eriarvoisuutta vastaan, niin meillä on edellytykset hallitusta tässä tukea. Ja olen toivonut, että saman olisi voinut tehdä myös muu oppositio. Ennen kaikkea siksi, että minusta tämä ei ole asia, jossa on taktiikan tai pelinpolitiikan paikka, vaan tämä on tärkeä viesti Suomesta. Ja ennen kaikkea niille suomalaisille, joille rasismi on arkipäivää, olisi erittäin hienoa, jos koko eduskunta voi antaa tästä yhteisen viestin, että me taistelemme mm. tätä vastaan. Ja siksi annamme tässä hallitukselle tuen. Jahka, nyt ensiksi luemme paperin ja käy ilmi, onko itse koko hallitus ja sen ministerit paperin takana. Eli mitä konkreettista te haluatte sieltä tai odotatte? No enemmän kuin yksittäiset sanat. Minulle on oleellisempaa se, että kaikki hallituksen ministerit toteavat sen omaksi kannakseen. Ja totta kai jos asian kanssa on tosissaan, niin silloin ryhtyy myös toimenpiteisiin. Mutta ei rasismista vapaata Suomea voi mitata mittatikulla, vaan se on enemmänkin koko politiikan teon asenne. Ja onhan tämä erittäin oireellista, että Suomessa pitää kuulla sata asiantuntijaa ja laatia erillinen paperi maan hallitukselta siitä, että ei kannata rasismia ja hyväksyy ihmiset sellaisena kuin he ovat. Se on kokonaan toinen asia kuin realistinen ja järkevä maahanmuuttopolitiikka. Sitä keskustelua Suomi tarvitsee, mutta rasismia mm. ei. Mun puolue on taistellut vuosisadan kaikkia ääriliikkeitä vastaan. Äärioikeistoa, äärivasemmistoa ja siksi meidän kanta on niin selvä. Ei meidän tarvitse selitellä suhdettamme rasismiin keskustasta. Mm. Se on kirkas. Se Täs, on, me olemme sitä vastaan. Tässä vaiheessa tiedetään se, että sieltä on about parikymmentä toimenpideehdotusta tulossa. Ilmeisesti lainsäädännön muutoksia ei ole tulossa, mutta tuota, mikä hintalappu? Minkä, paljonko tähän pannaan rahaa? No palataan siihen sitten, kun ohjelma on julkaistu, mutta kuten totesin jo aikaisemmin, kun tästä asiasta on minulta kysytty, niin, niin kuitenkin tässä ollaan oltu hyvässä yhteistyössä viemässä tätä asiaa eteenpäin ja, ja ei näistä pienistä rahakysymyksistä sitten suurta riitaa oli aikaiseksi? miljoonaa, oli se katto. Että no, en, muutamasta en, miljoonasta kymmenestä. Joo, mutta en, en ota kantaa nyt näihin, näihin lukuihin, vaan se on sitten totta kai sen myötä, että kun, kun ohjelma nyt menee valtuuston käsittelyn kautta eteenpäin eduskuntaan. Ja me pääsemme käymään nyt ensimmäistä kertaa koko eduskunnan kesken erittäin merkityksellistä ja tärkeää keskustelua siitä, että millä tapaa puolet voivat yhdessä torjua rasismia, ja edistää ihmisten yhdenvertaisuutta Edetään Suomessa. Tämä vähän tiiviimmin tiivi, eli, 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 niin. eli, eli, eli siinä mielessä niin kuin minusta on, on tärkeää, että nyt asia menee eteenpäin tätä kautta ja sitten näihin yksityiskohtiin. Nythän se valmistelu vasta alkaa sitten näiden tarkempien toimenpiteiden osalta. Mutta onhan mun pakko sanoa, mä ymmärrän Matias, että hallituspuolueen edustajana se toteat, että hienosti on sujunut ja hyvässä yhteisymmärryksessä, mutta totta kai kaikki me, jotka ollaan seurattu tätä Etämältä, Suomessa on nyt kaksi kuukautta puhuttu ja vellottu tämän aiheen äärellä. Et en mä nyt ihan varma ole, että oliko tämä niin tyylikkäin mahdollinen tapa hoitaa niin hallituksen kanta selväksi, mutta sanon, että tärkeää, että se tulee nyt selväksi. olisi vähän tähän mieluummin sitten, mikä olisi ollut tyylikkään. No niin kuin sanottu, minusta on oireellista, että tästä ikään kuin tarvitsee seitsemän viikon hallitusneuvottelujen jälkeen käynnistää uusi laaja neuvotteluvääntö, että ollaanko asiasta riittävän samaa mieltä ja, ja kutsua toinen toisiaan kriisikokouksiin. Sellaista se toki hallituksen elämä aika ajoin on, mutta mun mielestä ollaan aika yhteiskunnan syvä ytimissä. Ja siksi mä sanon, että keskusta on valmis tukemaan tätä, koska on, niin kuin, on, on, on nyt vihdoin aika muodostaa Suomessa tästä yhteinen vahva viesti ulospäin. Onko keskusta myös valmis tukemaan näitä yksittäisiä ministeriä, ministeri Purraa ja, ja Ville Ryhmäniä? No jos kaikki hallituksen ministerit voivat todeta, että tuo tiedonanto, jota siis en ole vielä nähnyt, jos se ensinnäkin on riittävän selvä, irtisanoutuu rasismista, vihapuheesta, sellaisesta niin kuin yhteiskunnasta, jolla on niin kuin pahat seuraukset. Jos nämä ministerit tähän sitoutuu, niin silloin minusta voimme katsoa, että voimme myös heille osoittaa luottamuksemme. Joo. Mitä kuulostaa? Minusta se kuulostaa rakentavan oppostiopuolueen puheeltaan puheelta. Niin totesin aikaisemmin, niin, niin tämähän ei ole mikään hallitusoppostiokysymys vaan nyt puhutaan hyvin perustavanlaatuisista kysymyksistä meidän yhteiskunnassa. Ja sen takia on tärkeää, että näistä voidaan ensinnäkin keskustella yhdessä, ja niin myös katsoa sen jälkeen, että miten näitä asioita voidaan viedä yhdessä eteenpäin. Ja, ja olen arvostanut aina Annika Saarikon tapaa tehdä, tehdä politiikkaa, ja olemme myös samassa hallituksessa aikoinaan ä, istuneet eri rooleissa tekemässä työtä. Ja, ja, ja minä ajattelen niin, että tässä ajassa kuitenkin tässä maassa tarvitaan enemmän yhteistyötä kuin, kuin vahvaa vastakaansittelua. Mm. Ja, ja odotan sitä ensi viikon keskustelua jo. Jos RKP nyt sitten, sitten tuota kuitenkin päättäisi, jos tulisi vaikka joku uusi kohu ja RKP ei antaisi hallitukselle luottamusta ja hallitus hajoaisi, niin olisiko keskusta valmis tämmöiseen Petri Orpon vähemmistöhallitukseen, jossa keskusta toimisi äänestyksessä hallituksen tukena? No ensinnäkin se, jos Hallituksen rivit eivät pidä tässä niin kuin pitkään valmistelleen rasismin vastaisen tiedonannon äänestyksissä, niin se ei ole ensisijaisesti keskustaongelma. Se on mitä suurimmassa määrin sen jälkeen Petteri Orpon kokoomuksen ja maan hallituksen ongelma. Keskustelu siitä, mikä olisi vaihtoehto sille, ei nyt ole aika spekuloida sellaista. Keskusta toivoo, että hallitus pääsee tämän niin kuin ajelehtimisen jälkeen ja tämmöisen hyvin niin suuren toimintakykyyn liittyvän kysymysmerkin jälkeen työhönsä. Mutta et pidä sitä ihan mahdottomana ajatuksena. Suomessahan ei tämmöistä vähemmistöhallitusajatusta ole ollut tai tämmöistä, mutta esimerkiksi Ruotsissa siellä on ollut pitkä. Kaikissa pohjoismaissa käytännössä, paitsi Suomessa sitä käsittääkseni, on, on hyödynnetty. Suomessa ei ole sellaiselle perinnettä eikä sellaisen spekulaation aika ole nyt. En pidä sitä todennäköisenä. Entä se, että keskusta menisi hallitukseen? Kyselijöitä aiheesta on. Voin kuvitella. Ja, ja ymmärrän, mistä se johtuu keskustaan. on pitkän linjan puolue Suomessa. Ja minusta se on viesti myös siitä, että olemme yhteistyökykyinen puolue. Mutta vaalit muutama kuukausi sitten osoittivat, että suomalaisten luottamus meihin, se romahti kahdessa vaalikaudessa. Ja mä haluan korjata sen tilanteen. Mutta mä huon, nyt oppositiossa suomalaiset... teidän kannatus on itse asiassa laskenut vaan entisestään. No, muutama kuukausi vaaleista, niin kuin sanottua, ei ne muutokset nyt kovin dramaattisia vielä ole. Ja, ja taisi aloittaakin lähetyksen toteamalla, että olemme olleet aika hiljaa. Me olemme niin kohujen ääripäihin ryhtyneet, se ei meille sovi. Meidän tehtävä on tietysti kyetä niin kuin nyt, palauttamaan ihmisten luottamus ja siihen, mikä meidän paikkayhteiskunnassa on. Mm. Ja se ei ole äärilaidoilla. Me ollaan sen kaiken ääripäihin menevän politiikan vastavoima. Ei ääripää, niin vaihtoehto ole toinen ääripää, vaan keskellä oleminen. Ja siitä aion pitää tiukasti kiinni. Aivan. Tuota... Mutta se ei tarkoita, että me voisi hallituksen järkeviä esityksiä tukea. Olen todennut eduskuntaryhmän kokouksissa, että keskusta on pohjimmiltaan luettavissa porvaripuolueeksi, mutta tämä on kovan oikeiston hallitus, ja, ja kaikkia sen esityksiä me emme voi millään hyväksyä, emme millään. Mm. Tuota, nyt on uutisoitu, että kokoomus on ollut vähän, vähän kypsänä RKP-hen itse asiassa tästä soutamisesta ja huopaamisesta. Niin mitä itse ajattelet eduskuntaryhmän puheenjohtajana? Pitäisikö RKP nyt viimein päättää, että ollako hallituksessa vai eikö olla? No kyllähän tämä valmistelu ja nyt se yhteinen päätöksenteko korostaa sitä, että ensi viikon jälkeen on aika mennä eteenpäin. Mm. Keskustelu käydään. Oletko ollut turhautunut RKP? No en voi sanoa, että olen ollut turhautunut, koska totta kai kesäaikana käyty keskustelu on ollut vaikea raskasta ja nyt on myös omalle ryhmälleni. Ja olemme käyneet myös paljon keskustelua oman ryhmän kesken ja totta kai myös kollegoideni kanssa. Ähm, nyt kuitenkin sanotaan viime päivien viestit ovat olleet hyvinkin rohkaisevia, kannustavia hallituksen sisällä, ja, ja kuten totesin, niin, niin minun lähtökohtani on se, että ensi viikolla hallitus saa luottamuksen eduskunnan äänestyksessä. Ja eikä, Matias, se rasismi nyt kokoomuksellekaan ihan pikkujuttu ole. Niin. jos teidän ympärillä käydään keskustelua siitä, että oletteko te mukana hallituksessa, jolle tämä asia ei ole selvä, eikä tässä nyt oikeasti ole kysymys vaan RKPstä, vaan vähän myös siitä, mitä kokoomus on valmis hyväksymään. Niin, kuten... Juuri äsken totesin, niin ei tämä keskustelu kesällä meille helppo ole ollut, koska ihan satavuotiaan kansanliikkeen arvot eivät ne muutu muutamassa kuukaudessa yhtään minnekään. Me emme ole antaneet arvostamme periksi ollenkaan. Me olemme sitoutuneet hallitusohjelmaan, joka puolustaa ihmisoikeuksia, ihmisten yhdenvertaisuutta, tasa-arvoa täysimääräisesti. Ja sen takia heinäkuussa hallituspuolueen puheenjohtajat tekevät myös yhteisen julkilausuman, jolla irtisanottiin yksiselitteisesti rasismista. Ja sen vuoksi... Valtioneuvosto tulee nyt käsittelemään tätä tiedonantoa ja toimenpideohjelmaa ja se tuodaan terveyskysymykseen käsittelyyn. Minusta se kertoo kuitenkin ennen kaikkea pääministeri Petteri Orpon ja, ja myös meidän tahdosta käydä tämä asia läpi. Koska Ei. tämä on, on merkityksen asia siis totta kai meille päättäjille ja sille, että hallitus saa tämän asian käyttöön läpi, mutta tämä on kuitenkin perustavanlaatuinen kysymys koko Suomen kannalta. Kyllä, eikä oleellista. Ja sen, takia, oleellista, ja sen takia Annika... Annika Tämä keskustelu käydään meidän aloitteesta eduskunnassa nyt ensimmäistä kertaa. Ja ei kai oleellista itse asiassa ole nyt pelkästään tämä tiedonanto, vaan totta kai, jos me annamme sille tukemme, niin me edellytämme, että hallitus alkaa myös toimia sen mukaisesti että ne asiat tekevät niin kuin itsensä todeksi, ne toimenpiteet niin kuin pannaan täytäntöön, mutta myös puheenvuorot hallituksesta silloin Heillä. osoittavat niiden arvojen mukaan elämistä. Annika, minä sinulta ihan loppuun tiiviisti ennen kuin mennään tuohon budjettiin, niin, niin tuota, mitä sinä ajattelit näistä Riikka vanhoista viesteistä? No, ne olivat järkyttäviä. Mm. Ne olivat järkyttäviä ja ne olivat vihaisen ihmisen viestejä, joiden sanavalinnat ja ihmiskuva näyttäytyivät puistattavilta. Ja siksi ää, Riikka Purran nykyinen suhde niihin teksteihin on ollut välttämätöntä kuulla. Mm. Onko se tyytyväinen hänen näihin selityksiensä? Hän on kirjoittanut pitkän blogin. Näin hän, näin, hän, teki. Ja tietenkin oleellisinta on nyt se, että hän valtiovarainministerinä ja hallituksessa pääministeriä sijaistavana niin keskeisenä päättäjänä toimii toisin kuin mitä tekstit aikanaan osoittivat. Ja ähm, oleellista on se, että, että niin vaikka kieli on muuttunut, niin onko mieli muuttunut. Siihenhän kaikki kilpistyy. Hei, mennään sitten budjettiin. Kokomuksen lupaus oli tosiaan, että velkaa ei tule lisää. Nyt on oikea aika lopettaa velaksi. Eläminen oli tämä slogan vaalien alla, mutta nyt sitten tosiaankin alijäämä on 10,1 mm. miljardia euroa ensi vuonna ja lähes 40 miljardia euroa tämän vaalikauden aikana. Niin petittekö te, Matias, lupauksella? Emme pettäneet. Me totesimme jo keväällä vaalien alla, että koska julkisen talouden tilanne on niin vakava, että kuntoon laittaminen vaatii käytännössä kahden vaalikauden mittaisen ohjelman. Niin mekin totesimme. Ja sen vuoksi nyt ensi vuonna, niin me ryhdymme laittamaan säästöä toimeen. Me teemme kuuden miljardin sopeutusohjelman, ja se alkaa ensi vuonna, joka tarkoittaa sitä, että velan, velan kasvu täällä vanhalla hallituksen uralla on noin 12 miljardia, nyt se tippuu sinne 10 miljardiin. Onko se riittävää? No tietenkään se ei ole. Mutta on tietysti täysin päivän selvää, että ei tämä ole mikään vuoden tai kahden vuoden projekti. Mm. vaatii valtavasti töitä sekä siellä säästöjen puolella, mutta ennen kaikkea siellä rakenteellista uudistusten puolella, mitä me olemme nyt tekemässä työmarkkinoille, sosiaaliturvaan ja muualle. Toki tietysti niin politiikallakin siihen velan määrään voidaan vaikuttaa. Teillä on nyt esimerkiksi noita veron kevennyksiä tulossa, mutta että, että tällä kaudella ei mitään esimerkiksi koronakriisejä ole näkymissä. Niin minkä takia se se velan määrä on kuitenkin edelleen näin iso. Me saamme tässä aika raskaan perinnön kannattavaksi. Edelliseltä hallitukselta vai? Edelliseltä hallitukselta raskaan perinnön ja samaan aikaan edelleen meillä menot kasvavat hyvin, hyvin voimakkaasti. Muun muassa meidän ikääntyminen tuo meille valtavan paineen paluuten kasvuun. Ja, ja, ja samaan aikaan on tärkeää huomata, että kun me ollaan edetty aika, aika huolettomasti pelkapolitiikan osalta, ja nyt me huomataan se, että kolmasosa meidän velautosta tulevina vuosina on pelkästään korkomenoja. Ja en ole kuullut enää niitä puheenvuoroja vasemmistosta, että, että velanotolla ei olisi väliä. Nyt on aika hiljaista myös salli vasemmassa laidassa. Niin, otitteko te, tai, tai onko teidän tämä velkaperintönne, oliko se huono, teitä on kritisoitu edellistä hallitusta siitä, että tosiaan velkaa otettiin vähän liikaa ja vähän huolepattomasti ja huolettomasti. Mm, niin, 10 miljardia miinusta budjetin viivan alla oli hämmentävä luku suhteessa vaalipuheisiin. Kello tikitti kokoomuksen vaalimainoksissa, kaikki muuttuu, jos meitä äänestätte. Ei näin käynyt. Olen kuullut myös selityksiä siitä, että velan korot vaikuttavat tähän. Ei korkomenot ole esimerkiksi arviot keväästä siitä, edellisen hallituksen teknisestä kehyksestä käytännössä muuttuneet mihinkään. Pikemminkin korkomenoarviohan oli laskenut jonkin verran tähän syksyyn. Niin, ei velkaantumisen taittaminen ole helppoa. Ja siksi valtiovarainministerinä silloin viime kauden lopulla toin esille ja pyysi virkamiehiä laatimaan esityksen siitä, että mikä tämä mittakaava on, että kaikki puolueet voi siihen valmistautua ja että suomalaiset voi valmistautua, että mitä tarkoittaa sitten, kun joudutaan tekemään talouden sopeutusta vaikeita päätöksiä. Mutta totta kai hallitus pahentaa nyt omaa urakkaansa esimerkiksi sillä, että toteutetaan suuritulosten veronkevennyksiä. Ei ne ole mitenkään, ei veroja ole pakko keventää, mutta taloutta on pakko sopeuttaa. Mm. Ja tämä niin jatkuva puhe tästä raskaasta perinnöstä, Suomen velkaantuminen on jatkunut 15 vuotta ja se on ollut rajuinta ilman yhtään kriisiä Kataisen hallituskaudella. Ja kokoomus tuki oppositiosta viime kaudella sekä koronaan liittyviä menoja, puolustusvoimien vahvistamista ja Suomen varautumista, huusitte tukea kansalaisille energialaskuihin, huusitte yrityksille lisää enemmän rahaa eli lisää velkaa koronavuosina. Ajatus siitä, että se on jonkun muun tekemä perintö, on kohtuuton ottaa huomioon, että te olette olleet paljon vastuussa Suomessa 2000-luvulla ja kannatitte oppositiosta kaikkia miljardiluokan ratkaisuja. Tunnistan vain yhden asian, jossa meillä oli näkemysero, johon hallitus päätti laittaa rahaa, ja se oli yleisen oppivelvollisuusien nostaminen. Kaikkia muita toimia, hoitajien määrästä, eläkkeiden korotuksiin, ammatillisen koulutuksen vahvistamisesta, yritysten ja... Ää, tutkimus- ja tiedekentän tutkimus- ja kehitysrahoihin. Näitä kaikkia te kannatitte. Tämä perintö on rakennettu yhdessä ja siitä pitää selvitä myös yhdessä. Ja kehotan hallitusta vakavasti harkitsemaan sanakäänteitä siitä suunnasta, että te ette ikään kuin voineet tälle mitään. On aivan oikein taittaa velkaantumista, mutta on aika myöntää, että se tehtävä ei ole erityisen helppo. Ja myös myöntää, että lupasitte kansalaisille ehkä turhan hövellisti siitä, miten tämä urakka hoidetaan, etenkin kun toteutatte nyt no niin hulpeita veronkevennyksiä. Nyt, nyt on ehkä hyvä katsojille sitten, ajattelin, että voisimme katsoa jo niin tulevaisuuteen, mutta voidaan katsoa myös menneisyyteen. Joten on hyvä, että käydään tämä keskustelu kerralla, kerralla. Katsotaan niin molempiin. Läpi. Katsotaan molempiin toivottavasti tässä keskustelun aikana, mutta ette pääse koronan taakse piiloon. Käytännössä oli niin, että Sipilän hallituskauden jälkeen me olimme jo hyvin lähellä, vaatiointialan tasapainoa. Ja silloin te teitte ratkaisun omissa neuvotteluissanne, että julkisia menoja lisättiin ilman tietoa siitä, miten ne tullaan rahoittamaan. Toisin kuin meillä. Meillä on, meillä on ollut taas vastaavasti hyvin kunnianhimoinen tavoite työllisyyden osalta, sen vahvistamisen osalta ja konkreettiset toimenpiteet. Teillä oli kyllä hienoja tavoitteita, mutta ei mitään toimenpiteitä. Historian kovimpia työllisyyslukuja. Ja, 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 ja vastaavasti sitten nämä toimenpiteet menivät sitten jappasteltavaksi työryhmiin, ja velkaa otettiin jo niin kuin käytännössä ennen, ennen koronakriisiä. Samaa aikaa sitten, velautto jatkui myös kriisin jälkeen. Ensimmäisenä hallituksena 2000-luvulla budjettikehys rikottiin, joka on kuitenkin hillinyt velauttoa. Kyllä, korona aikana he olivat Velautto sen. vaan siis kiihtyi edelleen. Ja se nyt oikeastaan voisin kysyä Annikalta, ensinnä valtiovarainministerinä, niin siis, kun olet nyt kuitenkin niin huolissasi tästä valtiovelautosta. Niin voitko mainita vaikka muutaman semmoisen säästökohteen, mitä sinä valtiovarainministerinä toimeenpanit, joilla nimenomaan Marinin hallitus pyrki hillitsemään velautua? No tärkein toimi valtion talouden vuoksi ei aina myöskään ole säästäminen, vaan talouden kasvu ja työllisyys. Ja viime hallituksen aikana kiitos suomalaisten yritysten ja hyvän koronapolitiikan, joka esti konkurssit. Työllisyys nousi ennätyksellisen korkealle. Ei vieläkään tarpeaksi korkealle ja siksi tarvitaan lisää työllisyystoimia, mutta se oli tärkeimpiä jota. toimia suhteessa talouteen. Yksittäisistä säästökohteista voi nostaa esimerkiksi kehitysyhteistyön tai sen, että uusia liikennehankkeita ei lopuksi enää kyetty käynnistämään, koska inflaatio oli korottanut niiden hintoja. On ihan selvää, että pelkästään maailmanlaajuinen laaja inflaatio nosti monien. Niin kuin tuttujen menokohteiden menoerää ilman, että hallitus erityisesti olisi päättänyt niin tehdä. Mutta sitten jos katsotaan eteenpäin, niin kuin aivan oikein kannustat ja kirjat, mm -hmm. nythän hallitus ei ole vielä yhtään toimeaan todellisuudessa tehnyt. Siis ei ole tapahtunut mitään. On ollut suuria vaalipuheita, bensan hinnasta, velan taittamisesta, ja nyt sitten on aika näyttää, että toteutuvatko nämä suuret puheet. Ja aika lailla kannan huolta myös siitä, että Meillä on huonoja pilviä taivaalla ää, suhteessa talouteen, taantumaan, rakennusalaan. Miten hallitus aikoo reagoida näihin? Politiikkaahan joutuu tekemään ajassa. Sen viime vuodet opettivat kriisin. Tätä, tätä budjettia on myös arvosteltu siitä, että rikkaat hyöt hyötyy ja köyhät sitten eivät hyödy, että työttömyysturvaa leikataan ja asumistukea leikataan ja lapsikorotuksia lapsikorot, pois. Ja Soste esimerkiksi on sanonut, että nämä leikkaukset heikentävät merkittävästi pienituloisten toimeentuloa. Sama aikaa sitten hyvätulosten verotus laskee, solidaarisuusvero alan, alan raja esimerkiksi nousee ja osakesäästötilin kattoon nostetaan. Niin miksi tämmöinen linja, Matias? Me haluamme, että työnteko on kaikissa tilanteissa kannattavampaa kuin kotijääminen. Kuten tässä Annika hyvin totesi, uskon, että olemme samaa mieltä siitä, että työllisyys, siis tarvitaan samaan aikaan säästöjä, talouskasvua ja vahvempaa työllisyyttä. Se on se kokonaisuus, millä tämä maa tästä nousee. Mm. Ja sen takia me teemme muutoksia sosiaaliturvaan, me teemme isoja työmarkkinauudistuksia, jotta nimenomaan suomalaiset pk-yritykset voisivat työllistää yhä, yhä useamman. Mm. Ainoa kestävä keino siihen, että miten tällä hetkellä vaikka lapsiperhe, jossa vanhemmat ovat työttömiä, Mm. Niin miten he saavat aidosti kestävästi paremman toimentulon? On se, että me voimme, me voimme tukea siinä, että nämä vanhemmat pääsevät töihin, ja sitä me tässä ohjelmassa teemme. Palveluin, uudistuksiin, ja totta kai pidän myös tärkeänä sitä, että tuetaan työntekoa sen kautta, että, että työverotusta kevenetään. Josta totean vielä loppuun sen, että meidän veropolitiikka on neutraalia. Eli vastaavasti me sitten kiristämme välisiä veroja, joita taas voimme laskea. Tässä siis oletetaan se, että nämä leikkaukset työttömyystukiin niin johtaa uusiin, 41 000 uuteen työlliseen, mutta tämä on valtiovarainministeriön arvio, mutta tuota, meneekö se sitten sillä tavalla, että kun ihmisen toimeentuloa heikennetään, niin hän työllisyys paranee? Miten se, mitä, mitä entisenä valtiovarainministerinä sanot tähän? No, että, totean sen, että suurin riski on ei yksikään yksittäinen päätös naista. Vaan se, että onko hallitus pitkissä neuvotteluissaan kyennyt arvioimaan sen, että tätä talouden vaikeaa tilannetta ei laskuteta niin tai ihmisryhmältä. Ja se on minusta nyt suuri riski. Mm. Että nämä vaikutuksiltaan osuu samaan suomalaisten jo valmiiksi heikoilla olevaan joukkoon. Ja mielikuva esimerkiksi siitä, että mitä tarkoittaa lapsiperheiden kannustaminen, siis heidän toimeentulonsa heikentäminen, ei lapsiperheköyhistä, Äh, niin arkea elävistä ihmisistä kaikki esimerkiksi ole mitenkään välttämättä työttömiä. Sekin on hallituksen hyvä muistaa. Ja ehkä mä sanon, että, että nyt on helppo keskittyä vaan, että paljonko leikataan sosiaaliturvaetuuksia. Mutta jos samaan aikaan kohdistuu palveluihin raju alasajo sosiaali- ja terveydenhuollossa, mitä tämä hallituksen sotepolitiikka tulee tarkoittamaan? No Matias, totean, että sosiaali- ja terveydenhuolto, joka on meidän hyvinvointiyhteiskunnan ydintä, ja budjetin kallein osa myös meidän veronmaksajien näkökulmasta. Me käytetään siihen eniten rahaa. Se on tarkimman seurannan alla oppositiokeskustelua. Otetaan, osa. otetaan tästä kiinni, tästä Annikan puheesta, niin mä haluaisin kysyä tästä näistä päällekkäisyyksistä, mitä on paljon, paljon oltu huolissaan siitä, että kohdistuuko nämä leikkaukset tosiaankin samaan ihmisiä. Osmo Soinnin vara siellä esimerkiksi laskeskeli, että jos on niin kahden lapsen yksi joka tekee osa-aikatyötä, nostaa päivärahaa, asuu Helsingissä vuokra-asunnossa, niin voisi niin 600 euroa kuussa Häneltä, hänen tulonsa pienentyä, niin mitä tämmöisellä ollaan tekemässä? Ollaanko tälle tekemässä jotain? Onko tämä kohtuullista? Olen todennut jo aikaisemmin, kun näitä päätöksiä on käyty läpi, että meidän ministerit käyvät, kun tätä valmistelua tehdään tällä hetkellä, niin tehdään totta kai huolelliset vaikutusarvioinnit. Ja arvioidaan niitä toimenpiteitä. Totta kai tämä hallitus pitää kiinni siitä säästötavoitteesta, pitää kiinni niistä työllisyystavoitteista. Mutta niiden reunaehtojen puitteissa meidän ministerit totta kai harkitsevat ja pohtivat sitä, että millä tapaa niitä päätöksiä kannattaa laittaa toimeen, jotta nimenomaan voidaan huolehtia siitä, että, että ne päätökset eivät sitten osu hyvin, hyvin keskeisesti vain tiettyihin ihmisryhmiin. Ja, ja olen tästä keskustellut paljon vaikka sosiaaliturvaministeri Sanni Kralosen kanssa ja tiedän, että hän erityisesti kantaa huolta lapsiperheiden tilanteesta ja, ja, tekee sen hyväksi sitten töitä. Minun on pakko kommentoida vielä tarttua yhteen asiaan, kun sanoit, että, että te teette niin neutraalia veropolitiikkaa. Minä no vähän vierastan kyllä. sitä sanaa. Ei veropolitiikka ole neutraalia, ei se ole niin arvoista vapaa. Tämä on ymmärrän, että tarkoitat sillä ehkä enemmän sitä, että haetaan tasapainoa, mutta ei se ole mitään tasapainoa keventää kaljaverotusta ja nostaa lääkkeiden veroja. Ei se ole mitään tasapainoa ja se kohdistuu tismalleen tähän samaan ihmisryhmään. Meidän on helppo aina mielikuvissa maalata nämä lapsiperheet, mutta meillä on niin kuin suurin joukko toimeentulotuen käyttäjistä on yksineläjiä, joilla ei ole taloudessa mitään puskuria ja nyt jos heidän lääkkeiden hintaa nostetaan, on osa sitä samaa kokonaisvaikutusta. Et se ei ole vain sosiaaliturva, vaan se on myös nämä lähipalvelut sosiaali- ja terveydenhuollossa, jotka on nyt vaarassa eri puolilla maata. Se on verotusratkaisut ja sitten nämä leikkaukset, jotka pahimmillaan kohdistuu samaan ihmisryhmään. Tässä Annekalle vastauksena, että nimenomaan kun olemme tehneet näitä säästötoimenpiteitä, niin esimerkiksi toimeentulotuki on jätetty kokonaan niiden ulkopuolelle. Eli indeksikorotukset tehdään normaalisti, koska nimenomaan on haluttu huolehtia siitä, että he, joilla on kaikkea vaikeinta, niin heistä pystytään pitämään myös huolta. Mitä tulee taas sosiaali- ja terveysuudistukseen, niin taitaa kuitenkin olla niin, että, että ruuhkautuneet päivystykset, se, että ihmiset eivät saa tarvitsemaansa hoivaa ja huolta, niin se on tullut teiltä perintönä. Ja me ryhdymme nyt vastaavasti ratkomaan sitä, että mitä tästä päästään eteenpäin. Ja oikeastaan ensimmäisenä konkreettisena asiana on se, että me tulemme korottamaan kelakorvausten tasoa, jotta nimenomaan voidaan nopeasti myös purkaa niitä hoivajonoja perustavuudenhuollosta ja huolehtia siitä, että ihmiset pääsevät nopeasti hoitoon ja jatkohoitoon, jotta ne taas vaivat eivät sieltä taas sitten niin muutu, muutu vakavammiksi. Ja totta kai me tiedämme sen, että tässä vaaditaan vahvaa yhteistyötä. Ja puhutaan ihmisille erittäin tärkeistä palveluista. Mutta haluan vakuuttaa sen, että me teemme kyllä kaikkemme, jotta nimenomaan tässä päästään eteenpäin. Hyvä. Kiitos oikein paljon teille haastattelusta. kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikolla. Kiitos. Aika. Kiitos.